Manchester United ja Sevilla lähtivät taistelemaan mestarien liigan 8 parhaan joukkoon pääsemisestä 0-0 tilanteesta. Sevilla oli kotiottelussaan parempi, mutta ei onnistunut maalinteossa. Tulos antoi Unitedille hyvät asetelmat toiseen osaotteluun Old Traffordille. Sevilla oli kuitenkin päättänyt toisin, ottelun ensimmäinen puoliaika oli tasaista pelaamista, jossa molemmilla joukkueilla oli mahdollisuutensa, toisella puoliajalla Sevilla otti ottelun hallintaansa. Kahdessa ottelussa paljon paikkoja tuhlaillut Sevillan hyökkääjä Luis Muriel otettiin lopulta vaihtoon 72. peliminuutilla, samalla Sevillan sankariksi noussut Wissam Ben Yedder päästettiin irti. Ben Yedder ehti olla kentällä vain 2 minuuttia ennen kuin David De Gea sai poimia pallon selkänsä takaa ensimmäisen kerran. Ben Yedderin kova ja tarkka laukaus suuntautui aivan alakulmaan, 4 minuuttia myöhemmin sama mies teki jälleen tuhojaan, tällä kertaa puskemalla, Romelu Lukaku sai tehtyä vielä kavennusosuman 84. minuutilla. Sevilla antoi painetta Unitedille ottelun loppuun saakka, tehden Unitedin kiristä erittäin haastavaa. United vaikutti ottelun kirivaiheessa erittäin alistuneelta Lukakun kavennusmaalista huolimatta, Sevillalla oli loppujen lopuksi helppo työ pitää kotijoukkue riittävän kaukana lisämaaleista. Ben Yedder ei ole kuulunut Sevillan uuden managerin Vincenzo Montellan luottopelaajiin. Tilanne saattoi muuttua nyt, sillä Murieliin verrattuna ranskalainen oli valovuoden edellä, United oli Tottenhamin lisäksi toinen tässä vaiheessa laulukuoroon lähtenyt englantilaisjoukkue. Chelsealla on oma mahdollisuutensa raivata kolmantena joukkueena paikka neljännesvälieriin Barcelonan nenän edestä tänä iltana. Seuraa myös Twitterissä @pasirosti @vaihtopenkki.com.